tervetuloa uuteen videossoniin! Tässä videossa olisi tarkoitus vähän laittaa minttiin tätä Ivecoa, koska pikkusen on suunnitelmissa, että jos yksi diili toteutuu, niin lähdetään tällä kuorma-autolla Haaparantaa Irkun kanssa. Ihan järjetön idea, mutta se on siisti. Kylläpä se näyttää hyvältä. Ai että. Pikkusen pisti nyt kyllä satamaan, että tulee pikku paussi näköjään sitten tähän huoltohommaan, kun joutuu pihalla tekemään. No niin, ja kahtokaa kuinka Iveco kiiltää. Kyllä siitä lähti semmonen monen vuoden pieni paskakerros. Huomas mitä täällä oli. Et onhan siitä voitu hyttiä pestäkin, mutta täältä puhistu oikeinkin mukavasti. Pikkusen näytin Kupotallekin painepesuria, mutta sehän täytyy pestä sitten kunnolla, kun sen ottaa tosta alas. Ei kai siinä, hei. Mäpä näytän teille, että mitä kaikkea mä oikein ostin. Ja äsken ja mitä tähän aikaisemmin ostettu. Elikkä tähän olisi tarkoitus vaihtaa kytkimen poljinsylinteri. Sitten tämä käsijarru, kahva, se vuotaa vähän paineilmaa. No sitten tietysti öljyt ja suodatin. Renkaan paikkaus sitä liimaa ei ole tähän vehkeeseen kylläkään, mutta muihin tarpeisiin. Nyt on tuninkki. Venttiili. Kyllä tässä pitää olla tuninkin venttiilihatut. On tää sen verran tuninkin. Sitten toinen poppy sinne kaveriksi. Tämmönen liimanpoistolaikka. Sillä voisi poistella nuotosta. Katsoa, että lähtisikö. Saa nähdä, se on jotakin aika ätäkkää liimaa. Wunderbaum, yksi KPL-perinteinen. Sitten äsken oli turtlevaksi vaahto. Tämähän oli edullista. Onko tää 15 euron pönttö? Ihan toimiva olone. Sitten ostin Karake Klotvipessiä ja käsienpesuainetta. Seuraavaksi hytti pystyy ja pestään tuo konehuone. Mä luulen, että ei sielläkään oo pahemmin painepesurilla herkuteltu tuolla pellin alla. On se aika satisfying lähteä pesemään likaasta kumminkin moottoria. Pikkusen aikaa pesuaineiden vaikuttaa ja katsotaan lähteekö nämä liimat pois. Ne kävi just niin kuin epäili, että pikkusen turhan hepponen maali ja hajusta päätellen se oli pikaliimalla liimattu. Elikkä kova liima, hepponen maali. Lähti maalit pois. Tunink! Ai että. Kylläpä siitä tuli puhdas. Tää on aika erilainen kyllä kuin kasemoottori, vaikka nää on niinku, tää on niinku Ivecon kopioima, Cumminsista kopioima moottori. Tässä tuo suuti ainakin on aivan. Mä en tiedä, onko se sitten. Kai tämä on kuitenkin common raili, vaikka se on tuolla venttiilikopan sisällä piilossa. Semmonen sieltä Kakkendaalin seasta paljastui ja minullahan on tullut tulkkuulipojat, niin tänään on semmonen homma, että nyt syön pizzaa ja otin tuossa yksi followja kertoi, että
Kyllähän Audi-miehen pitäisi tietää mikä Quattro pizza. En ole ikinä ottanut, minä ottanut aina vaan semmoisen, missä on paljon lihoja. Ja tässä on nytten kinkku, herkkusieni, katkarapu, paprika. Ihan varmaan asiallinen. Tää on vähän tämmönen ei niin tosi miesten pizza. Tai miten se määritellään, lihapizza tai ainakin tosi miesten pizzoja, mutta on mä kyllä senkin huomannut, että kun ottaa kinkku, kebab, jauheliha, pekoni tai kinkku, kebab, jauheliha, aurajuusto, siinä on niin paljon lihaa, että ne maut vaan sekoittuu, lihojen maut ja muuta. Maistetaanpa. Olen todellinen Audi-mies ja syön quattro pizzaa. No, on tämä ihan hyvä. Arvosana, ihan hyvä. Sitten vaan öljynvaihto. Öljypohjaa, jos katsotaan. Niin on kyllä pahimmoittain sen näköinen, että tämä ei ole 10 vuoteen kuin lisätty vaan öljyä. No, ulkonäkö voi kyllä pettääkin. Että ei sitä tiedä, mutta nyt vaihdetaan. Aika paksua öljyä, että eipä näillä ole ajettu kuin se vuoden päivät. Tietysti mitä nyt tästä makkuulta voi sanoa. Se on mielipide vaan. Ei muuta kuin selleri mulaa. 10V40 kuorma-auto öljyen. Mercedes-Benzia sisään. Tuli öljynvaihto tehty ja sinne pintapuolinen putsaus ja moottorin pesu tehty. Seuraavaksi sitten vähän huoltohommaa, korjaushommaa lisää. Elikkä tämä kytkin sylinterin vaihto. Niin sehän polinta painaessa niin vuotaa paineilmat pois. Lähdetäänpä kattelemaan, että minkälaisen luukun alta sitten me päästään siihen käsiksi. Tässähän se olis. Ja kiinnikepultit tulee täältä. Otan tämän sivumuovin pois, katon no, päästäänkö sieltä käsiksi vai kuuluuko se tämä alumiini lootu irrottaa ihan kokonaan tänne päin. Tieltähän ne löytyikin. Löytyikin kiinnikkeet, pultit. Toinen pultti onkin vähän tiukemmassa. Noin, lähtee siellä. Tosi simppeli. Siinä se niinku paineilmalinja ja sitten neste. Eikö toisinpäin? Tää on paineilma ja tuo on neste. Ja se tappii vaan pötköttää tuossa päällä sitten. Sitten tyhjennetään paineilmasäiliöt. Suurimman osan paineilmasta on pois tuolta säiliöstä, en ihan kaikkia. Se on onko väärä. Eikä ole väärä, kun se on mau. Niin ei viiti täältä ottaa kynsilleen 12 paari paineilla. Vaikka ei ole kokemusta, niin voin sanoa, että ei tunnu hyvälle. Sen verran on kokemusta, että on nähnyt pikkuvelin käden, kun se kompurasta aukas. Puolen tuuman palloventtiili ja sieltä tuli ruostepaskat 1000 kilopannin voimalla näpeille tai käteen. Menisikö se nyt? Menis.
Vieläkin sieltä vähän ilmoa tulee, mutta kyllä sieltä vähän saa ilmoa tulla. Eli tuolla sitten on joku magneettiventtiili, joka nämä heittää kiinni silloin, kun auto on seis. Kyllä siellä joku on. Joku siellä on, kun ei sitä tullut ollenkaan. Pari kiloa sinne jäi. Sitten tuolta vielä tuo nestepuoli. Noin. Noin pojat. Ah, kyllä amis. Mitä ihmettä, millä paskalla se veti? Sitten tuo paineilma puoli tuosta jengallensa ja jengalle mä sanoin, ei tolleen. Ei muuta kuin kiinni päin. Minäpä näytän kohta. Tuo olisi saanut korjattua tuo vanhankin. Elikäs tuota, täällähän oli tässä vikana, niin toinen O-ringas puuttu, tai siis siinä oli semmoinen riekale. Että tuota, sanoisin, että sen O-renkaan vaihalla olisi loppunut suhinat, mutta nyt siellä on 150 euroa makso Febin työsylinteri, niin onpahan sitten ainakin varmasti ei jää reissu siitä kiinni. Ja tässä tarpeettomasti räjäytin ton vanhan käsijarrunkin, kunnes hoksasin, että onhan täälläkin pultit. Samaten tähän varmasti saisi teessä itse mies tiivisteitä vaiheltua. Mutta no, tää on itselle tuntemattomampi merkki. EBS 80 euroa uusi. Kyllä mä itse tykkään uusista osista. Ei tarvitse tehdä kahta kertaa remonttia. Tullo tuota satisfyingi tästä. Tuti, siellä on paineilmalinjat kiinni ja sähköliitin oli oikeanlainen. Tämä pletku on ollut. Tämä on ollut irti, mutta tämä ilmeisesti myöskin kuuluu tänne käsijarru koneistoon. Kylläpähän se varmaan siihen. Kaipa se pitää laittaa paikalle. Sitten olis tota tottue hetki. Painastahan tuosta tuo hätänappula pois ja käsijarru tuntuis pelaavan. Laitoin sinne se puuttuvan letkunkin. Nyt on ihan sitten, että onko kytkimessä ilmaa vai ei. Peijonin poika, kun toimii kivasti. Peijonin poika. Joo, käsijarrukin, kaikki pelaa.
kaikki pelittelee. Onpa hyvä. Onko onkohan jostakin muuten saatavilla tätä muovikoppaa, kun vähän jäi kahden vaiheelle, että en nyt tuota toista pulttia vielä laittanut, kun minä, että jättäisikö sen ilman tuota muovikoppaa. Otetaan nyt ainakin vielä se pois ja mietitään. On niin rumaa tämmönen, hirmu huonoa muovia on tämä Ivecon muovi, että hirveänä on lohennut palaisia joka paikasta, kun lähtenyt tolskoomaan kuntoon päin, niin peijäkäs muoviosat leviää kätössä. Mutta tuota niin on... Onpa kyllä mukava, kun ei suhi se ylimääräisiä nytte. Ai että. Durinboijat, se olisi kuulkaa nyt valmis ja lähdetään sitten uraan. Itse mulla on tämmönen, että vaikka mä tiedän, että laitoin lukkoon ja hälytyn päälle, mutta silti aina pitää vielä kerran tarkistaa. Mut joo, ajoneuvo nouse. Ai että se, että. Kyllä tuoksuu, siellä on poppy. Siellä on Amerikan vuntsikka ja ei suhise, ei sihise. Kytketään käsijarru pois. Minun mielestä paljon hienompi näin on racing. Siihen voisi laittaa vaikka ahtopainen mittarin tai sitten vaikka tuohon. Mutta tota niin nyt pojat lähdetään urakalle. Ai että urakoimaan. Ja kyllä pärisee. Ja Ivecon miehen elämää hymyilee. Elikkä mennään tähän hallille. Hallille tota niin on ollut siitä jollain videolla puhetta. Kukonkoukun hallilla on se maapenkka siinä ja sitten siellä on tehnyt sitä viemärihommoa, niin siellä on sitä lattian palasta ja sitten muutenkin tarvittaisiin pikkusen siihen vuokralaiselle parkkitillaan, niin ajattelin nyt vielä koneen siihen ja no joo, tän iltapäivän nyt joutaa kaivaa, huomenna taas sitten pari eri putkityömaata, katsotaan kerkiikö yli huomenna jatkaa. No niin, täällä sitä taas ollaan ja tuota se pitäisi alkaa operoimaan nuo betoniköntsät ihan ekana ja sit maapalloa siitä pois ja siinä on hyvää korjaustavaraa. Täällä on ollut iät ajat nämä vesilätäköt, niin pistetään samalla siitä pihatie kuntoon ja tästä sitten viedään maapalloa niin paljon pois kuin tuota kerkiää ja tähän nyt vie tuohon ihan hyvää maata todennäköisesti, katsotaan nyt miltä se sitten näyttää, mutta toiselle hallille ja sitten vois viedä kotiin ja toisaalta jos jollakin on täällä soraan tarvetta, niin kyllähän sitä voi ihan myyäkin tuosta oikein kuule soraa yrittäjäksi tässä. Ei vaiskaan. No juu, siitä ajattelin, että lähtee vaan reunalta kuorimaan ja ensin tuota pintahommaa vie tuosta pois, niin sitten näkee, että minkämoista se maapallo on. Mutta vähän tämmösiä tervehisiähän se pitää viiä. Pieni lava ja eipä tässä oo ku 6000 kiloa kantavuus. Kippimestoille saavuttu. Elämäni ensimmäinen maa-aineskippi. Ainakin mielestäni. Kyllä se on. Sinne männöö. Männöökö? Nouseeko tämä keulimaan koko auto? Ihan saapi pystyyn nostaa, että tuota noin.
Pystyn Suomi nostaa! Ja hei muuten hei! Nyt tulikin mieleeni, jos joku luuli, että tänne meni se betoni kuormakippi, niin ei mennyt. Sen minä vein muan katopaikalle. Kyllä nyt täytyy myöntää, että kyllä losahtiin hätävaleet tuossa maunolla. Minä olen niin paska valehtelemaan. Kyllä ne kuule betoni kalikat sinne losahti ja niin kun minun piti tämä eka kuorma ottaa sinne traktoreiden viereen, mutta se unohtui ja kippasin tonne. No nyt mun pitää sieltä ne betonikalikat ottaa pois, koska siinä on liian suuri raekko, koska sitä ei saa sinne maahan laittaa. Minä voin näyttää sinne, missä mulla on muutenkin tuota asfalttia betonijoteetta. On komiasti sinne losahti. Hei, laitan tässä IG-tarinaa. Homma voi olla jo selvä, mutta kyselin puun kaatajaa. Tuo pitäisi kaataa, tuo kuusi. Siinä on nää studiomiehet, niillä on keikkapussi. Keikkapussi, niin tullaan pihkoon siihen niiden autoon, niin se pitäisi kaataa ja muutenkin niiden autoihin. Ja sitten tuo voisi kaataa tuo. Tuon koivun tuosta, niin joko maksua tai mainosta vastaan. Niin, ihan kummin vaan. Eikö se ole huntin luokkaa? Per puu se kaato vai miten se menee. Lähetäpä hakkeen lisää muokattua. Niin, sen verran minä olen oppinut, että pitää olla tarkkana, mitä tänne aina kumpoja tekee. Että kun jotkut ihmiset on niin dorkia, että ne soittelee poliisille ja verottajalle. Haluatteko sitä verottajakeissistä? Niin joku epäili, että minun kaikki tulot ei ole verottajan tiijossa, niin haluatteko te sitä tarkemman selvityksen? Ei vaan en minä ehkä kumpaan, mutta siinä kävi niin, että mulla oli niinku, oliko tulossa 100 € palautuksia, niin nyt ne tulikin, onko 2000 vai 2600 vai mitä. Siinä kävikin sillä lailla, että ei kannata ihan joka asioita soitella, tai no siinäpähän soittelemme. Ja niin, tuohon on kysytty lupaa tuohon puitten kaatoon ja tuohon parkkialueen tekoon kunnalta. Ja näin. Niin. Toisaalta kun se ei haittaa, vaikka soittelee poliisille ja muille. Mutta sinähän oikeesti rasitetaan vaan niin kun väärin käytetään poliisien resurssia. Siis elikkä jos et tiennyt, niin minusta tehtiin rikosilmoitus ja minä kävin kuulusteluissa, kun tapoin hiireikaljan jumiin Mercedekseen. Sitten toinen, että ajoin tällä kuorma-autolla ilman korttia, mutta ajoin suljetulla alueella. Niin se keissi on vielä kesken ja. Sitten yhdet pikkusakot minä otin, kun yhdellä videolla sinne oli editin läpi lipsahtanut semmonen kun se ei ollut edes kunnossa se auto, minä pikkusen sliditin sillä. Niin se ei mielestäni ollut edes ladia, mutta poliisi sitä halusi antaa muistutuksen. Mut se miksi se ei tavallaan minun haittaa, kun jos minä teen sitä aiheesta videon, minä saan sillä paljon enemmän rahaa kuin se mahdollinen sakon määrä esimerkiksi. Ne kiinnostaa ihmisiä nuo, mutta minä en kuitenkaan halua keskittyä semmoisiin turhanpäiväisiin asioihin, vaan minä haluan tehdä oikeita töitä ja sitten samalla kuvata niinku semmoista positiivista YouTube-videota tänne teille. Ja ei muuta kuin toista kuormaa viemme. Real Peijani kuskaa maapalloa. Ai että. No niin. Nyt on meikä poika tuonut 1, 2, 4 kuormaa hallille maa-ainesta ja ai että tää kuorma-autolla ajaminen on kivaa. Siis tää on ihan törkeen nättiä. Tulee vaan mieleen niinku, että no pitäisikö käydä ne ammattipätevyydet. Nythän tämäkin on taas omaa maapalloa. Elikkä saan kuskata ja näin, mutta kävisikö ammattipätevyydet ja hankkis liikenneluvat ja hankkis konnan kuorma-auto. Ja alkais aja kuorma-autoa työkseen, tiedätkö mutta en minä tienaakohan sillä hyvin. Niinku omalla yrityksellä ajaisi muille, niin
Pistäkäänhän valmiiksi kuule sähköposti lvputkivät@gmail.com, niin jos se on oikein rahakasta homma, niin minä hommaan pelit ja pensselit, mutta ei se kyllä maha olla. Minä luulen, että parhaan rahaa saa näillä omilla urakoilla sitten pitää kaivua hommia. Ja se, joo. Työauto tänne turvari. Suopi vie viimeisen maa-aineskurman sitten kotiin ja kurma-autolle ja tästä sitten huomenna töihin lähtö. No niin, otetaanhan vähän saliispainia. No niin innikkäästi. Nelisen minuuttia siinä näyttää menevän, että on kuorma. Aika hyvetin näköistä superia sieltä alkaa tulla. Nyt varmaan tuosta pikkusen nakata sillain irtokivet hiekasekaan. Ja sitten testata tämä paino. Tää on siitä muuten kätsy, ettei tuu sakkoja, niin tää jaksa ihan ei nosta, jos on 6000 kiloa maata. Niin se ei ihan nosta sitä pystyyn. Sit kun on kauhalla pikkusen vetää täältä tänne päin, niin sitten nostaa. Sitten nostaa kipin pystyyn. Niin tavallaan sen pystyy tosta aika hyvin päätellä sitten, että onko paljonko on maapalloa. Ja nyt niin kun on paha sanoa, koska tämä tuntuu paljon painavemmalta tämä maa-aines. Että nostaako sitä kippiä? Ei nosta. Kuopastaan kerran kaivurilla siitä pikkusen taaksepäin. No niin, kotia saavuttu ja nyt kun minä vielä reenoon tätä, onneksi mulla on, minä olen tämmönen niinku, en mä oikein tiedä mikään, minä olen tämmönen realpeijoni, niin minä pystyn niinku omilla hommilla treenoamaan, tiedäkö? Ei minusta nyt rekkakuskia tuo, mutta ei sitä tiedä, vaikka mä joskus nää kyllä vaihtolavat täällä ajelisin, niin nyt treenataan tähän näin ajan. Ja minä treenoon sen, että milloin se alkaa tuntua, että perä alkaa upottamaan ja saanko minä vielä sen auton sitä ylös, niinku pois. Siis sillä, että kippi pystyy ja hanaa, ja nyt en ole ihan varma tuo kippisylinteri ei tee toimia edes kun vaihe on sisässä, mutta ja tarkoitus ei ole jäädä jumiin, vaan tarkoitus olisi niin kuin se, että ei jäädä jumiin, mutta niin, tarkoitus olisi onnistua, mutta katsotaan kuinka käy. Tuo rompu kuin vuomaa. No! Noita pänttiin varo, koska noi saattaa helposti osua renkaisiin.
takia täytyy. Että minä ajan pois. Minä ensin peruutan tonne. Sitten minä kippaan ja ajan pois. Se on tavoin. Vettää päälle. Hienon näköisesti kipaattu. En tiedä. Joo. No. En tiedä, minusta vähän tuntuu, että ei yhtään tuon pidemmälle. Huomasin, että alkaa rataa upottaa. Täällä puolen se on itse asiassa ollutkin vähän uponneena. Että jos asiakkaalle veisin, niin en kyllä olisi vienyt. Ode. Mitä? Nosti ja minä toin ne tähän sen takia, että minä voin parannella tätä crossirattoa. Se on aika märkä tuosta noin ja tää ylipäätään parannella pihaa. Tämähän on oikeinkin erinomaista. Vaihepäällä ehkä saattaa toimia, mutta siis kytkipohjassa ei toimi tuo ulosotto. Niin sillä on vaikka kiippi pystyy ja sitten vaihepäällä ja vetoja. Jos olisi asiakkaalla, niin en uskaltaisi aina näin märkään paikkaan, mutta semmoista. Sitten noita kiviäkin kantti ottaa tuolta ja risuja pois seistä. Okei. Okay. Niin, se oli semmonen Iveco-ropausvideo. Kommentoi videota ehdottomasti, mitä olit mieltä. Laita yläpeukku tai alapeukku. Tilaa kanava. Kommentoi myös, pitäisikö tällä lähteä Haaparantaan. Tällä kuorma-autolla pitäisi saada ajeltua vähän näitä kovimpia rahtaripoltteita varmaan pois. Ja semmosia. Oli kyllä mukava päivä. Maansiirtomiehenä. Kyllä tuo oli lystiä. Kiitos kun katsoit ja palataan seuraavassa. Se on moro.